kesämies Kalle. Niin, palomestari Ruisko. Oletko valmis räppiin? No totta kai! Ja sitten mennään! Ruiskuna tässä häärään, ohjeita käskyt mä tiukasti määrään. Haesut turvaan, jos sulla on hätä, mut ei meidän päivä oo pelkästään sitä. Jos kerron meidän duunista, se ei oo aina iloista. On voimaa mulla, älliä päässä, on hereillä oltava, joka säässää. Auki. Täällä on Palokissa Palle. Palokissa Palle. Mitä sinä täällä teet? Mä tulin opettamaan Kallea, kun ei näytä sulta oikein sujuvan. Täällä kouluttaa mestari, eikä mikään Palokissa. Poistukaa. On se kumma, kun ei apu kelpaa. Nimeni on Kalle ja oon kesämies. Joskus vielä mä oon palomies. Oon oppipoika, opin tiellä, on matkaa vielä. En sitä kiellä, usein oikein teen, joskus väärin teen. Näin kivikkoista tietä kulin huomiseen. Jos en saa homma hoitumaan, niin Ruisku kysyy: hei, mitä jäbä duunaa? Hei Ruisku, miks me hypitään ja huudetaan jee? No siks kun se on K-I-V-A-A, kivaa! Siis hypii!